Luulen, että se on fiksumpi ratkaisu jäädä pelaamaan niitä kuuluisia miesten pelejä. Vaikka nyt, no okei, no olisihan ne ressupelitkin ehkä miesten pelejä ollut, mutta näin. Kilpailu oli se juuri. Kuule, mikä näin? No. Mikäs se oli? Se kappeli vai kaiva? En mä muista. Tää leikataan pois. Ei vittu, ei saanut mitään hyvää. Niin, sit Efu kävi täällä. Ja sit se kysyi sun spawn. Mitä se kysyi? Ei kun Sakke kävi täällä. Sakke kävi täällä. Vittu, no joo, tää menee putkeen. Muistatko mitä se kysyi? Olisiko ollut joku, että mikä on mun pääs? Mitkä näistä on? Mikä ne on mun pääs? Tämä oli taas päätty. Kiitos. Kiitos. Tämä oli varmaan huono ikinä. Vittu meni jo jäi. Siinä saisi editointikone laulaa. Joo. Joku saisi käyttää, mutta no. Rimmellä on maine olla ulkona. Sallittako kesälomalla? Kyllä, totta kai. En mä. Gucci vai...